Joo. Mä sanoin sun boy Slimmi. Mä haluan kertoa teille jotain, että tänne. Mikä vittu tää terveyspaskalehti on? Kato, se lukee rakkaudella vege. Tää vege pitää korvata pizzalla, okei. Mikä pitun vegaanikeittiö? Bro, me pistetään pizzaa sinne päälle, okei. Kato, sä tiedät, että miehillä menee hyvin, kun me ollaan vallattu Me Naiset-lehti etusivu. Me Naiset ja siinä on mies. Ja tiedätkö, mikä tääkin on? Kuka tää Gloria on? Tiedätkö, mies power, okei. Kato, MG on päässyt etukannelle. MG, mitä sä teet tässä? Tää on se osasto, missä tota Mikael Gabriel tulee aina nyrkkeilyyn. Tarvii vaipattua. Tsekka, tää on kyllä pitu leijä. Mä ostaisin toi, jos tää ois myynnissä, mut tää on vaan koristeen. Kattokaa, Pedari Pedro in the house! Antaisit sä tän tulla vahtiin sun lapsiin? Come on, kyllä sä antaisit tän Pedari Pedron antaa vahtiin sun lapsiin. Tässä ois vähän pizzalle maustetta. Herkullista kärpäsientä. Yo, what's up? Tässä on Slim Pimp, Slim Jim. Me ollaan täällä Mäkin musavideo kuvauksissa. Täällä on, ketä meillä on täällä? Stuntrix Team Tuukka Turtia. What up, what tuttu up? Tuttu naama, tuttu kasvo, kyllä te tiedätte. Tulee kylpipuolta. Onnitko, Sergei? Tää setti on uskomaton, vau. Wow. Mä vittin häiritä näitten musavideokuvausta, joten mennään vähän tänne kauemmas. Täällä on tämmönen hieno generaattori, millä tää kaikki pyöritetään. Kaikki tää sähkö tulee tästä. Mut joo, me ollaan täällä kauniissa Kallassa. Ei uskois, että me ollaan nyt Suomessa. Kattokaa. Yo, what's up? XLS Movie kanava. Hei! Tänään meillä on syksy... Yo, what's up? Tässä Slim Jim! Mä haluan kertoa teille mun... Joo, mä haluan kertoa teille, että... Movement! Miten teillä menee? Kaikki hyvin? Mulla menee hyvin. Tää video on tehty yhteistyössä Red Bullin kanssa, noin vitus on, mut... Okei, kuunnelkaa tänään. Mä katson mun homeboy Dragon Slayer 666 yhtä samaa kuin minä. Mä katson sen uuden videon. Ja tiedätkö, wow! Pitää ottaa popcornit esiin. Koska, tsekatkaa tää. Tsekatkaa mitä tässä lukee. Joku nuolee persettä, siinä on Ronnie Backin kuva. Wow! Dragon Slayer 666 ei pelle, eikä se hyökkäs Deatan kimppuun. No, mä oon nähnyt tän thumbnailin. Mä muistan, mä näin tän, mutta tää on vaihtanut käyttäjänimeä Salee tää, koska tää oli silloin tää Deatan. Ja nyt seuraavaksi on Ronnie Backin vuoro. Mä sanon, että molemmat on mun kavereita. Mut mun on tässä vaiheessa kyllä pakko pitää Dragon Slayerin puoli. Ensinnäkin mä huomasin jotain. Ronnie Back, se on Suomi Tube eniten katsotuin tubettaja. Ja se saa jokaisen videot yli vähän päälle 100 000. Ihan hullu, se laittaa joka päivä videoit. Mut Dragon Slayer, sillä on joku 60-70 000 tilaajaa. Ja se saa jokaisen videon yli 100 000 kans. Ja se saa vielä enemmän kuin Ronnie Back. Se saa jokaisen videon 100 000. Se saa yhtä paljon kuin tai enemmän kuin jopa kuin Ronnie Backin videoihin. Ihan hullu, Dragon Slayerin 666 hype on ihan hullu, se on uusi YouTuben kuningas. No niin, tsekatkaa, 100 000 yksi päivä sitten, 130 000, me vaan eteenpäin, me etten 160, 130, 115, oho, joku saanut 200. No niin, tsekatkaa nyt Dragon Slayerin vuorottu, katsoa Dragon Slayerin kanava. Sitten seuraava, 200 000. 167 000, 152 000, 185 000, 180 000. Äijä, mä sanon teille suoraan, tässä on uusi YouTuben kuningas. Mitä tässä tapahtuu? Wow! Haluat sä ostaa beefiä munkaan? Haluat sä Red Bullia? Veli, ota Red Bullia. Mun on pakko kyllä, mun on pakko näyttää tää yksi klippi, mikä tää Dragon Slayer näytti. Tsekatkaa. Kattokaa tää. Mitä tää nyt on? Asia, joka... Siis mikä tää ohjelma on? Cheek? Onks tää se vain elämä? Ei, mitä tapahtuu? Mitä? Mikä alkaa huutaa nuuhkaten, mut kukaan vielä huutaa siinä mukana. Onks tää oikein? Ja siis, mä laitan poskeen kiinni. Ja siis... Kattokaa mitä sanoo. Siis mitä tää nyt on? Tää on niinku SuomiTuben määritelmä, tällaista perseen nuolemista. Kuka tän linkkas? Bännit? Mut joo, näettekö te? Tuo oli kyllä kirjaimellisesti perseen nuolinta, mä sanon oikeesti, vaikka toi posso olisi tarvinnut mulle 10 000 tosta showsta, mä en olisi tehnyt tota noin. Kaikki ei voi tehdä rahasta, Ronnie Back, sunkin pitäisi ymmärtää se. Mut mä olisin tehnyt se, niin money, jos tarvitsee, niin call me up, mä tuun saman tien, kunhan vaan löytyy flätä.
Ei voi mitään, tietysti mä tarviin rahaa, mä oon nälkäinen, mä oon nuori, no melkein nuori, no mä nuori silti. Mut, no joo, anyway, mennään takas Limmille. Jees, okei, mut hei, anyway, kaikesta huolimatta, muistakaa, meitsi on jakso vitosen Snörtti Dragon Slayer-sarjassa, jos olette vielä bongannut 666, meitsi heittää se jo vähän pari lainia Citromaxista suoraan, eiks niin? Joo, ei mitään käykää katsoa, jos olette vielä kattonut, ei mitään, meitsi kuittaa ja Nova sanoo kans, peace out teille, seuraava video. Joo, mulla on teille vielä yksi asia, jos te haluatte osallistua arvontaan, vaan näitä voi saada arvonnassa. Meillä on Gucci Snake Tarroi, tässä näin, exclusive, tarkana. No. Näkyyks? Ja sit meillä on Verified-merkki, mistä mä puhuin mun IG Verified-jutus, tässä. Verified Tarroi, exclusive. Tiedätkö, kuka teistä voi olla Verified, voit laittaa kännykkään kiinni, vaatteesi kiinni, ihan mihin vaan sä haluat. Meillä on Gucci Snake Tarroi, Verified Tarroi, ja näitä mä jaan. Arvonta osallistuneen. Meillä on YouTubessa nyt tässä videossa suoraan tässä kommentti alla arvonta. Ja mitä se arvonta toimii, mietin, okei, mitä mä voin selvittää tätä identiteetti, koska YouTube-kommenteissa käyttäjässä ei näy sitä. Se toimii niin, että sä laitat ihan mitä kommentti kirjoitat ja laitat siihen sun IG-tunnuksen. Ja sit mä arvon noissa kommenteista, mä katson mikä sun IG-tunnus on ja mä laitan sulle DM, hei, sä voitit tän ja pum, se on siinä. Saatat mä arvon nyt tässä videossa 3 kommentoijalle näitä ja mä kerron seuraavassa videossa voittajien nimet ja IG-tunnukset. Jos haluatte osallistua arvontaan, missä voittaa joku Gucci Snake tai Verified-merkin, niin pistä koodi, pistä kommentti osioon ja laita kumpi tarransa haluat ja mä lähetän. Se on siinä, seuraava video. Peace out. Brrrr. Niin.